vittu, mennään hyvä. Vittomme pilluun tukkoon. Tää alkoi nyt tatkaa. Mikä näistä maat? Amma hyvä. Miksi mä lähdin tonne? Vittu. Miten tätäs vittu pelataan? Lyö Simpson tahat. Niin. Ei! Oi! Ei. Sä siittaa. Oi! Oi! Ei! Joo! Oi! Joo! Joo! Oho. Ja ton vittu veden läpi pystyykin menee, joo. Ei! Kyllä. Pelaan naapuripeliä sen takia, että vitusti teknisiä ongelmia, mä en pysty pelaamaan boxilla sen, tai pystyn pelaamaan, mutta se varppaa se vitun kuva teille, niin en voi sitä nyt enää. Terve! Mitä paskaa? En ole valvonut koko yötä. Se oikeasti mä en ole väsynyt ja vittuuntunut, mä olen vaan vittuuntunut. Koska jos on teknisiä ongelmia, mihin niinku mä en voi vaikuttaa millään tavalla, niin Terve. mua vituttaa aivan älyttömästi. Ei. Sä oot menossa. Ai. Oikeesti kun Ne. vittu. Mitä sä lähdin yhtä verran kuin mitä? Kyllä täs. Tuu pidempään reitä. Ei! Ei! Noniin. Ainakin Duke ja Atrinex sit joku muu. Joku random. Ei helvetti. Vittu mikä perserata tääkin. Voi helvetti. En tonne. No holy ratoja. Vittu. Jos joku pääsee tän läpi, niin mä kyllä tarjoan sille vittu pillumagneetin oikeesti tai jotain. Ja mitä tarjoaa? Pillumagneetin.